Suvivirsti Rama. Maalipallo lähestyy parhaiten numero 8. Kavan Jeeren ja Tuija Vehviläinen jao ykkösen siinä. Sitten numero 16 Prinsen, Pitkä Virolainen, Suvivirsti Rama, Susanne Visula. Harmi, kun ei ole tasousmahdollisuus. Se olisi lyönyt rahaa. Viimeinen puolikas 34. Yllätään numero 5 Villi Piksu. Siinä pitkä laukka. Ylätit ovat 2, 3 ja 5. Näin joukko harvin entisestään, kun hetken kuluttua täyttyy avaus. Kierros numerolla 8. Kavan Jeeren. Tuija Vehviläinen johtaa. Kierros mennään aikaan, kelotetaan Paololle 33. Numero 6. Prinsen kakkospaikalla, eli eteni hyvin siinä kakkospaikalla aikaisessa vaiheessa. Sitten on numero 1 For Samurai ja numero 7 Suvivirsti Rama. Näin on tilanne etukaarteeseen kun mennään ja eli Kavan Jeeren. Tuija Vehviläinen johtaa. Kierros mennään aikaan, kelotetaan Paololle 33. Numero 6. Prinsen kakkospaikalla, eli eteni hyvin siinä. Valmis. Yksi. 2. Aja. Lähtö hyväksytään. Pallot lähtee liikkeelle 1 For Samurai. Karolina Tuurella sisällä hinnalla 2 Loukan Tornado ja Heli Perkiö. Takajoukosta lähtee parhaiten kun ihan heittämällä numero 8 Kavan Jeeren ja Tuija Vehviläinen. Perään yrittää numero 5 Villin Piksu. Ja siellä myöskin numero 7 Suvivirsti Rami ja numero 6 Touka Prinsse siellä takajoukoissa, kun ensimmäiselle etusuoralle on käännetty etukaarta. Sähkötyö Heinonen Oy lähtö kyseessä. Haista Hevonen Tappi tulee voittamaan. Tämän lähdön miten Ravita tulee maalipallolle. Rosmarini Rose ja Silja Seistel. Kakkospaikalle 3 aika Säli. Ja kolmospaikalla 8 Lopas Jota.